Joo, eli seuraavana FM4202. Brittiin tirkempi mediumi. Ja on tosiaan DPM-buffia tutkitaan nyt. Tällä on kaksi erikoisuutta. Toinen on se, että tämän sekä Sirpale että Premium Ammus on molemmat hessiä. Eli niillä on parempi läpäisy kuin normaali sirpaleella. Ja toinen erikois nyt sitten kulkee 40 kilsaa tunnissa. Se ei ole hirveän hyvä erikoisuus. Paitsi että no, tää kulkee, niin tää ei hirveästi hidastele. Kun tää siihen vauhtiin pääsee, tää pääsee siihen erittäin nopeasti. Siellä patcha. Ja tän gun depression on erittäin hyvä. Haluaisiko se patch kohta paremmin esille? Oh. Pois. Mutta nyt se, tuo oli meidän se premium ammus, joka oli hash, tehtiin yli 500 vahinkoa. Ja tämän Thornin Panzer, niin kuin huomatte, on aika lailla heikko. Koska siinä ei ole mitään vahvaa gunmanlettia, sitä ei erityisen hyvin muotoiltu. Ja sitten tässä tulee joku idiotti, joka koittaa blokkia minut yllättäen RU:n serveriltä. Ja näitä idiotteja täällä riittää. Toistaiseksi mua ei kukaan teamkillannut, mutta yhdessä matsissa oli kaksi venäläistä, jotka molemmat sai sitten bännit, koska team killasivat tarpeeksi. Ja nyt mä koitan... No, mulla ei hirveesti enää HP:ta oo. Mä en voi huita lähteä menemään tonne, koska siellä on... Badget juurikin tuolla. Ja sit siellä on maus. Perhana. Ei halua tulla näköjään vielä. Siellä se on. Mutta maus on sivulta päinkin erittäin vahvasti panssaroitu. Tästä tuo badge. Se on vissiin niitä hyvin harvoja tuhoutumattomia tuolla päin. D57 hevitän tulee ikävä vastus se. Nimenomaan juuri sen helkkarin autoloaderinsa takia. Peget napsii kyllä tämmössä matsissa. En tiedä saanko, ei tosta kyllä hirveen hyvää kuvaa saanut siitä. Mutta... kyllä te näette, että aika nopeasti se lataa tehden keskimääräisen 390, tosin vielä enemmän. Mikäli ampuu hessiä ja onnistuu läpäisemään. Joten, no tässä on nytten... FV4202. Katsotaan ensi kerralla taas jotakin muuta.